Oikein hyvää päivää teille, arvoisat television katselijat. Olette sydämellisesti tervetulleita jälleen mukaan tähän Kristinuskon ABC-ohjelmaan. Koska kauniit kesäpäivät ovat jo ajat sitten jääneet taakse, ajattelin tänään hieman puhua siitä, mitä me voimme oppia noista kauniista kukkaniityistä. Ja meidän on hyvä uudestaan kuulla myöskin, että Jumala loi meidät ihmiset. Me emme ole täällä sattuman leikkinä. Eräs ystäväni vietti vuosia aikaa Afrikassa. Hän oli koulutukseltaan sairaanhoitaja ja hän teki siellä lähetysasemalla työtä. Kun hän palasi kotilomalle, minulla oli mahdollisuus keskustella hänen kanssaan. Ja totta kai kysyin häneltä, mitä olet Afrikassa oppinut? Yllätyin. Hänellä oli heti vastaus valmiina. Voi Pentti, Afrikassa ollessani olen oppinut rakastamaan niin Pohjolan vuoden aikoja. Ja sitten hän kertoi, miten Afrikassa on oikeastaan aina kesä. Aina lämmintä aurinkoa. Ja vain pienet sadeajat tuovat vaihtelua. Hän sanoi, olen niin rakastunut suomalaiseen kesään, myöskin syksyyn ja ihanaan lumiseen talveen. Ja kevääseen, joka jälleen voittaa pimeyden ja kylmyyden. Jäin miettimään ystäväni sanoja ja ne tekivät minuun syvän vaikutuksen. Minun oli pakko myöntää, että en koskaan ollut kiittänyt Jumalaa siitä, että meillä täällä pohjoisemmissa maissa on 4 erilaista vuoden aikaa. Mutta opin niistä kiittämään Jumalaa. Ja vähitellen olen oppinut myöskin rakastamaan syksyn synkkiä hetkiä, sateita ja sellaista keliä, jolloin ei oikein haluaisi mennä ulos. Niistä on tullut minulle vaihtelua. Kun olen itse miettinyt vuoden aikoja, minulle kuitenkin kaikkein rakkain vuoden aika ei olekaan lämmin kesä niin kuin monille. Ei myöskään talvi kaunine lumivaippaisine metsineen. Minun mielestäni syksy on kaikkein kauneinta aikaa. Kun syksyllä kävelen luonnossa tai menen vaikka Lappiin vaeltamaan ja näen tällaisen väriloiston luonnossa. Kaikki keltaisen ja punaisen värit ihmeellisenä kimarana luonnossa. Ne kertovat minulle Jumalan taiteellisuudesta. Jumala on myöskin taiteilija ja parissa yössä hän pystyy tekemään tällaisista kesäisistä maisemista tuollaisen lumoavan, hämmästyttävän, kauniin syksyisen maan. Vain Jumala voi tehdä jotakin näin kaunista, näin nopeasti. Kouluissamme meillä ei kuitenkaan kerrota, että Jumala on luonnon takana. Siellä kerrotaan, että kaikki on syntynyt sattumalta. Mutta kristityinä me Raamatusta näemme, että kaiken luomakunnan kauneuden ja järjestelmällisyyden takana on sittenkin elävä Jumala. Hän loi kerran kaiken. Monet ajattelevat, että Raamattuhan on vanha kirja. Eihän sitä enää voi eikä tarvitse lukea. Mutta haluaisin sanoa, että vaikka Raamattu on vanha kirja, se ei ole vanhentunut. Itse asiassa monet Raamatun asiat osoittavat, että se on hyvin ajankohtainen kirja. Raamatun ennustukset toteutuvat. Ja sitä paitsi Raamattu antaa meille vastauksia sellaisiin sydämen kysymyksiin, joita tiede ei anna. Eivät tiedemiehet voi kertoa, miksi me täällä olemme. Mikä on elämän tarkoitus? Mutta Raamatusta me löydämme sen. Jumala loi meidät itseään varten. Hän loi meidät taivasta varten. Tiede opettaa nykyään, että maailman kaikkeus sai syntynsä niin sanotusta alkuräjähdyksestä. Tiedemiehet ovat arvailleet, että tuon alkuräjähdyksen jälkeen vähitellen eliölajit alkoivat syntyä toinen toisistaan. Pienin muutoksin, joita kutsutaan mutaatioiksi. Siksi biologian tunnilla väitetään, että ihminenkin on vähitellen kehittynyt korkeimmista nisäkkäistä eli apinoista. Luulen, että aika monissa biologian kirjoissa näytetään tätä kuvaa. Siinä ensimmäisenä on nykyajan ihminen ja siellä viimeisenä jonon hännillä simpanssi. Ja taiteilijat ovat sitten kuvanneet siihen pieniä muutoksia ja saaneet näyttävää niin kuin olisi hyvin luonnollista, että ihminen olisi kehittynyt apinoista. No, koska tiedemiehillä ei ole mitään muuta selitystä, he uskottelevat näin.
Mutta Raamattu kuitenkin sanoo hyvin lyhyesti, että Jumala loi kaikki lajiensa mukaan. Me luemme aivan Raamatun alusta. Jumala sanoo, tuottakoon maa elävät olennot, kukin lajinsa mukaan, karjaeläimet ja matelijat ja metsäeläimet, kunkin lajinsa mukaan. Ja tapahtui niin. Ja itse asiassa tiedemiesten on pakko myöntää, että kun ne tekevät kaivauksia geologisissa kerroksissa ja löytävät sieltä fossiileja, eli kivettyneitä eläinkunnan jäänteitä, he löytävät siellä aina valmiina olevia lajeja. Niitä niin sanottuja välimuotoja ei löydy mistään. Mutta koska tiedemiehet eivät halua tietää Jumalasta mitään, he sitten näitä omia olettamuksiaan opettavat viimeisenä totuutena. 1600-luvulla jo biologit tekivät suuren löydön. Silloin huomattiin, että kaikki elävät muodostuvat soluista, hyvin pienistä mikroskooppisista rakenteista. Kaikkein pienimmät eläimet ja elävät ovat yksisoluisia eläimiä. Mutta me ihmiset, meillä on biljoonia ja biljoonia erilaisia soluja. Ja mitä enemmän noita soluja on tutkittu viime vuosina, sitä useimmat maailman tiedemiehetkin ovat alkaneet päätyä sille kannalle, että elämän takana täytyy olla älykäs olento, joka on tämän kaiken suunnitellut. Muutama sana solusta. Minulla on täällä kuvakin yhdestä solusta. Tämä on tietysti erittäin paljon suurennettu, mutta ihmisruumiin solutkin näyttävät tältä. Ei ihan yksinkertainen piirros. Siellä solun sisällä on monia erilaisia elementtejä, jopa pieniä tehtaita. Siellä on sellainen solun puolustusjärjestelmä. Tietyillä elimillä on tehtävänä taistella bakteereja vastaan, jotka silloin tällöin hyökkäävät soluun. Siellä on kemiallinen laboratorio, joka muuttaa solun saamia kemiallisia aineita ruumiille hyödyllisiksi aineiksi. Mutta se kaikkein tärkein, jokaisessa solussa oleva, on tuma, joka tähän kuvaan on kuvattu hieman avattuna tuollaisena violetin värisenä. Siis jos meidän kätemme soluja suurennettaisiin, me löytäisimme sieltä suurin piirtein tällaisia kuvia. Ja niissä jokaisessa siellä solun sisällä on tuma. Ja mitä se tuma kätkee? Tämä on viimeaikaisten tiedemiesten suuri löytö. Sen jokaisen tuman sisällä on itse asiassa tietokoneohjelma. Se muodostuu kahdesta kemiallisista aineista muodostuneesta rihmasta, jotka ovat kietoutuneet toisiinsa. Siitäkin haluan näyttää pienen kuvan. Ja tässä äärettömän suuri suurennos tuosta tumasta löytyvästä rihmastosta. Siinä on siis kaksi kemiallista rihmaa, jotka ovat kytkeytyneet toinen toisiinsa. Toinen rihma tulee aina isältä ja toinen äidiltä. Ja nyt tiedemiehille on selvinnyt, että tuossa on kaikki se tietokoneaines, semmoinen biologinen informaatio, mitä tarvitaan, että esimerkiksi ihmissolu kehittyy. Aivan uskomaton asia. Voisitko kuvitella, että tällainen solu ja tällaiset rakenteet, tietokoneohjelmat meidän soluihimme ja kaikkiin eläinkunnan soluihin on syntynyt sattumalta. Vain siis siitä räjähdyksestä ja tarvittiin vain vuosisatoja ja vähitellen kaikki muuttui. Otanpa esimerkin. Oletko koskaan avannut auton konepeltiä ja katsonut sinne? Me joudumme aina katsomaan, kun tuli määrää, että konepelti ylös. Ja kun me katsomme, mitä konepellin alla on, me näemme sillä lukemattoman määrän koneen osia. Siellä on moottori sylintereineen, siellä on starttimoottori, siellä on jäähdyttimet, siellä on hyvin paljon sähkölaitteita ja niin edelleen. Ja kun minä sinun kanssasi katselisin esimerkiksi tätä auton moottoria, ja minä sanoisin, kuule, tämä vain syntyi sattumalta. Ei kukaan suunnitellut. Uskoisitko? Et tietenkään. Hymyilisit minulle. Ja sanot, älä yritä narrata. Totta kai joku suunnitteli tämän auton ensin paperilla ja sitten se tehtaassa rakennettiin. Ystävät, kaikkien elävien olentojen soluissa, siellä tumassa on sellaista tietomäärää,
että niitä ei löydy hienoimmastakaan nykyajan autosta. Siksi todella kristittyinä meidän ei tarvitse hävetä ja ajatella, että Raamattu on vanha kirja. Ja ettei meidän tarvitse opiskella Raamattua ja todella vakuuttua siitä, että Jumala loi. Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Senkin Raamattu sanoo. Me emme ole siis pieniä simpanssien jälkeläisiä. Ja missä mielessä me ihmiset olemme Jumalan kuvia? Kaikissa niissä ominaisuuksissa, jotka erottavat meidät korkeimmista eläimistä. Me olemme ainoita ajattelevia, puhuvia ihmisiä. Vain ihmisellä on kyky sanallisesti kertoa tunteistaan, rakkaudestaan ja niin edelleen. Me ihmiset olemme myöskin vapaita. Me emme ole viettien ja vaistojen viemiä niin kuin eläinkunnan edustajat. Ja Jumala on antanut meille ihmeellisen kaipuun sydämeen. Me mietimme tulevaisuutta, mitä se tuo tullessaan. Ainoat olennot, jotka tätä tekevät maan pinnalla. Ja sitten vain ihmisellä on niin sanottu jumalkaipuu. Kaikkialla ihmiset ovat rakentaneet temppeleitä, koska he tietävät, on olemassa näkymätön maailma. Jumala loi meidät omaksi kuvakseen ja tähän me saamme uskoa. Ja kun seuraavan kerran näemme taivaalla ja kauniilla kukkaniityillä ihmeellisyyksiä, muistetaan, että ne kertovat taivaallisesta isästä. 1860-luvulla Amerikassa oli vaikea sisällissota. Siis pohjoisen ja etelän kansat taistelivat siellä. Eräs nuori mies joutui myöskin taisteluun. Häntä pelotti ja hän pakeni rintamalta. Hänet vangittiin ja hänet määrättiin teloitettavaksi. Kotona isä mietti, mitä minä voin tehdä. Minä haluaisin puolustaa poikaani. Ja siihen oli ainoa mahdollisuus. Hänen piti päästä pyytämään armoa Amerikan presidentiltä. Niinpä hän matkusti Valkoisen talolle, mutta portti oli kiinni ja vartija ei häntä laskenut, vaikka hän monena päivänä yritti sisälle. Siinä portin pielessä hän pyyhki kyyneleitään ja mietti, eikö hänellä olekaan mitään mahdollisuutta. Sitten portin ohi käveli pieni poika, joka pysähtyi hänen luokseen ja sanoi, setä, mitä sinä itket? Ja mies kertoi asiansa. Mies yllättyi, pieni poika sanoi hänelle, setä, seuraa minua. Ja pieni poika käveli sinne vartijan luokse portille ja sanoi, tämä setä on minun kanssani. Ja se riitti. Ovi avautui ja lopulta tuo kyynisilmäinen isä oli presidentin edessä ja poika sanoi, isä, tämä setä tarvitsee sinun apuasi. Kun presidentti kuuli asian, hän otti paperin ja kirjoitti armahduksen, löi leiman ja ojenti sen isälle. Totta kai isä oli onnellinen, mutta myöskin hämmästynyt. Hän kysyi, herra presidentti, miten tämä on mahdollista? Ja presidentti sanoi, tämä pieni poika on minun poikani. Ja kun minun poikani pyytää jotain, minä teen sen. Ystävät, Jumala loi meidät ihmisiksi ja hän on antanut meille mahdollisuuden olla Jumalan lapsia. Ja kun me tulevaisuudessa katselemme niitä perheen pienimpiä, niitä, joille me joulunakin ostamme lahjoja, muistakaa, että heidätkin luotu Jumala-olennoiksi. Ja ainakin isovanhempien mielestä heissähän on niin paljon jumalallista ja rakastettavaa. Pidetään kiinni siitä, että Jumala loi meidät.